kamera päällä. Elikkä morjesta vaan. Tänään lähdetään pappatuntureilla. Tässä on meidän menopelit, juu. Juu, ja tuossa on toinen aivan kuski. laatupeli. On, laajakin pelejä. Ihan tällä. Eikä tässä on muuta kuin lähdetään ajelemaan. Joo. Kyllä aika hyvät on päässä. Mennään! Saiko? Häh? Saiko? Ei se kulje noin paljon tätä kovempaa, ei tämä oo totta! Mitä? Ei toi nyt noin paljon tätä oo kovempaa voi kulkea! Voi jumalauta! Viivat! Ei, ok. Ruvetaan. Ensimmäisen tohon saakeli puolta. Noniin. Hän! Yhteinen. Moro. Eihän tää oo! Musta tuntuu, Joonas, että toi voitti! Mä veikkaan, hei, tehdäänkö silleen, että jos sä otat eka, et sä lähet eka, niin mä katoin. Mene pappatunturi, mene! Ei sä voi antaa Joonaksen! Pappatunturi, mutta toi... Näit pappatuntureja on mun pappalla 5, elikkä 3 näitten 2 lisäksi, niin... On toinen identtinen samanlainen punainen, niin toinen on vähän... Ehkä... Häh? Vittu tää on perseestä ajaa. Onko? On mun mielestä ihan mun perseestä. Sä vedät noin, sit vauhdin 2. Mä yritän, vittu mä en osaa. No mä vaihdetaan mua pois. Joo, sen kun mä osaan. Mä käyn kerran tuolia takas. No voidaan käydä. Vaihdetaan sieltä. Joo. Mä mennään ihan paska. Oh! Ei tää jaksa mitään keukkaa. Savuttaa vielä. Mitä nyt tapahtuu? Ei vaan! Ai joo, okei. Miten tää kytki vittu ottaa näin? Ai kato vaan, mulla oli perhana. Varo. Toi äijä menee mua kovempaa! Sä menit mua taas kovempaa, sulla oli toi! Voi vittu, mulla oli aika hyvä. Oot mä jotenkin vitusti sua läskimpi vai mitä helvettiä? Mä haluun sen nyt takaisin. Okei, vittu, tää on vaihdetaan. paska. Ai saatana. Ei se paskaa! Tänne autotie. Tai ensin jo osa. Kun ei täällä kuule, kun toi pitää niin kova meteli. Oh! Häh? Mikä vittu sen oli se? Se vähän kun toi jäi toi sammutus päälle. Häh? Enää jaksaa!
vittuun. Ei oo hittiä. Mä oon natsi. Häh? Lyhket on natsis. Vittu heiluuks tää eturengas? Häh? Ei. Käydäänkö että... No en tiedä. Missä? Ei mitään. Niin mennään. Käydään vähän tuolla. Käydään. Seuraa mua. Häh? Seuraa mua. Joo, mä yritän tulla sun takaa, jos Joo, tää joo. vehje ei lähtisi niin saatana lujaa. Mihin se nyt jäi? Tuleeks se? Jää vielä. Häh? Mitä toi oli hersereitti mennä silloin tosta, kun mä seurasin sua? Joo, ei mennä siitä No näin. ei ehkä, mutta... No varmaan siinä ei oo yhtään jousi. No Mä joo. kans ajoin kuoppaa tuolla, niin ei juman kautta. Ai ota Your phone ringing.